Mikä on sun mielestä hauskinta skeittauksessa? Ihan pitää hauskaa. Kun näkee, kun ihmiset oppii uusia asioita, se on kaikista kivoita selvästi. Kun silloin saa tehdä temppuja. Relaxista. Harjoitella uusia temppuja. Kaikkea hauskanpitoa ja sitten kavereitten kanssa olo. Oho, tuolta. Trukit kääntyy silleen, tiedätkö, vinoon, jos ne heiluu. Voitko sä laittaa tiukammalle? Mikä ikäisenä aloit skeittaa? Oli 7. Mikä on sinun lempitemppu? Kickflip. Lähellä. Joo, kiitos. Joo, mä moi. Pääsitkö laskea tosta ton läpi? Milloin sä aloitit skeittaa? Mä aloin skeittaa 9-vuotiaana. Mikä on sun lempitemppu? Mun lempitemppu on sovetti. Okei, kiitos. Ota vähän voimaa vaan pois, et sä saat. Monta vuotiaana aloit skeittaamaan? 12-vuotiaana. Mistä oot pitänyt skeittaamisesta eniten? Siitä vapaudesta, että saa päättää mitä tää laji on itselle, niin siitä mä tykkään eniten. Kiitos. Kiitos paljon. Kauan oot skeitannut edessä? Mä en muista, mutta mä en muista. Onko tämä skeittikerho ollut sinun mielestä kiva? Joo. Mikä on sinun lempitemppusi? Droppaaminen. Kiitos. Ole hyvä. Mikä on sinun mielestä kivintä skeittaamisessa? Vaan olla kavereiden kanssa. Hyvä. Otaks vielä kerran? Se menisi ilmankin. Se menee kyllä ilman apuukin. Mikä on sun lempitemppu? Kickflippi. Okei. Miten sä oot viihtynyt täällä skeittikoulussa? No ihan hyvin.